Lekonen laittaa keskikaistan kuntoon ja sen jälkeen päästään voittomaalikisan voittomaalilaukauksia ampumaan. Tuntuu keskittymiseen ja sitten katse tiukasti kohti maalia. Se voittaa aloituksen ja jälleen ne on Rauman poikki, ei ylivoimaa. Ketä ne on, ne tulee ja voittaa ja pistää verkot soimaan. Kahleet irti, kun pelipäivä koittaa. Me tultiin dominoimaan, ei. Tää päivä on pääpäivä ja äijät suolla soi taas. Kultainen hetki ja kantavat siivet, mut tänä vuonna tultiin hakee pokalia viimein. Tiputa hanska, peippaa ja kassaa, suoraan lapaa ja veskari kassa. Se on se, miten tää vedetään, ei oo epäselvää enää kellekään. Tiet jo ennestään, et nää vie nää mut pelleet tää. Ympäri Suomen reissaa, ne on himassa pukukopeissa. Ja hallissa jengit on kesää, kun pojat tulee mestoille ja voittaa. Fani joko kantaa ylpeänä paitaa, jotkut on tatuennut logo jopa nahkaa. Kertoo siitä, että on pysyvää, ei lukkotu miehestä lähtemään. Patarumpu pauku ei syki pata sydän, kun Rauman pojilla on enemmän sydän. Lähetään taistelusta viimeisenä seisoen, elävä legenda Mölli Keinonen.